Että se meillä on niin parantunut kauden aikana myös on se, että on nähnyt muista ja sekä kokeneista että nuorista, että ollaan tosissaan melkein aina kun ollaan jäällä. Niin ainakin mulle se viittoo enemmän kuin yksikään sana tai lause. Mut tosi siistiä nähdä, että esimerkiksi nämä kaksi yrittää aina tosissaan tehdä mulle maalia. Ja ne on haastavia, mutta kaiken mä saan kuitenkin kiinni. Mutta että se on kyllä tärkeää nähdä se, että ne ei vaan ole töissä, vaan että ne oikeasti tykkää tästä hommasta. Joo, sitä pitää tehdä vähän semmoista, varsinkin kun sä oot maalivahtia ja näin, niin itse sitä ajattelen semmoisena tietynlaisena kilpailutilanteena sitä, että mä haluan niin päihittää hänet siinä hetkessä. Ja se tuo ainakin itselle paljon iloa noihin reineihin, kun tietää, että siellä on yksi sarjan parhaimpia veskareita. Pääsee haastaa sitä treeneissä, niin se kehittää. Kyllä, ja sitten just se, että itse tykkään siitä, että niinku pelataan keskenäänkin semmoisia niinku leikkimielisiä kilpailuja. Ja ettei se ole vasta, että on coachi piirtänyt vaan jonkun kuvio, mikä tehdään, ja sit meet vaan niinku ihan silmät kiinni sen, että pitää niinku oikeasti haastaa ja pyrkii olemaan koko ajan parempia. Että just ne kilpailutilanteet, niin siihen joku pieni panos, niin et varmasti haluaa hävitä sitä, niin sitten siinä tulee just semmoinen lisä on. Se on hyvä. Montas lounasta mä olin viime viikolla auki? Sä olit 9 lounasta velkaa, mutta ei näkynyt, niin mä annan nyt armoa sitten. Tota uudet kisat ensi viikolla.